Saipa kohtasi kotonaan Jypin. Ottelun ennakkoasetelmat olivat rauhalliset. Jyp tulee käytännössä sijoittumaan runkosarjassa kahdeksanneksi, Saipa toiseksi viimeiseksi 12. Toisaalta moni Heikki Mälkkiön suojateista pelaa ensipäivän työpaikasta ja totta kai kunniasta. Jyp valmistautuu playereihin ja nyt olisi hyvä saada pakka iskuun. Ensimmäinen erä. Ehti vaheta reilut 5 minuuttia, kunnes nähtiin illan ensimmäinen osuma. Siitä vastasi kotijoukkue Saipa asialla Petteri Nokelainen Eetu Kvistin ja Petri Kokon syötöstä. Ylivoimaosuma syntyi ajassa 5.30 ja se oli nätti. Erään puolivälissä laitetaan jälleen verkot Kötterölle. Kalle Kerman täräyttää kovaa suolla päätteeksi ylämummoon. Saipa 2-0 johtoon kellon pysähtyessä aikaa 10.55. Syöttäjiksi merkitään Jussi Timonen ja Tuomas Vänttinen. Ensimmäisessä erässä nähtiin Tukku hyviä paikkoja puolin ja toisin. Loppuun iskee vieraan. Saipata huono purku. Kiekko lopulta Karlo Krynnille. Joka on vapaana ja näin syntyy Jypin kaivattu tasoitus. Syöttäjäksi merkitään Arsi Piispanen. Toista erää pelattu reilut 5 minuuttia, kunnes tapahtuu. Ville Viitaluoma karvaa kiekon, katsoa mitä tekee. Ampuu lopulta ranteelta viivalta ja näin sinun Valinheimo on ohitettu digitaalin näyttäessä 35-56. Kolmannessa riitti jälleen säpinää. Valinkeon aloittaa Jyp. Hässäkän päätteeksi Ilari Filppula tökkii vieraiden kavennuksen ja uransa tähän kauteen päättävä Jarmo Myllys käy todella kuumana. Valinkeon sykyaika 55-51. Ja ainoastaan 24 sekuntia edellisestä. Ja jälleen tulee Jyp. Juvi Veskot karkaa. Liuttaa ohi myllyksen sieltä jostain. Se menee. Tilanne 3-3. Ajassa 56-15. Kolmannen erän lopussa Saipa kolauttaa vielä tolpan, mutta kun jatkoaikakaan ei tuo ratkaisua, on edessä rangaistuslaukauskisa. Tommi Kovanen epäonnistui ja vaunissa Frank Bannhan. Katsokaa, onpa kaunis maali. Todella nätti. Näin Saipa voittaa Raikkari kisan päätteeksi Jypin. Eka voitto Jypistä tällä kaudella. Joo, mutta kyllä me meinattiin sekin vielä sitten tyriä siinä lopuksi. Mutta vähän reilu kaksi erää ihan hyvää peliä. Onneksi tuli voitto. Mitä se kahden ekaerän jälkeen tapahtui? Miksi ote vähän kääntyi? Kaksi ekaerää oli sen pahkin nosti vain peliin, mutta sitten Jyppi sai otteen. Mitä siinä tapahtui? En tiedä, Jyppi rupesi tulee kovemmin, niin kuin ihan päätyy asti kiinni. Ja meillä tuli niin sanottu paniikki. Ei oikein tiedetty, mitä tehdään omissa. Sitten se on ton näköistä.